Mä halusin nimenomaan Hitonhaudan tämän ihmisen ja luonnon suhdetta tutkivan esityksen näyttämöksi. Hitonhauta on tosi haastava paikka liikkua. Siellä on siis hyvin louhikkoista ja kivistä ja sitten siellä on myös kosteita paikotellen. Ja mä halusin, että katsoja kokee sen kehossaan, että tämä reitti on riittävän vaikea ja haastava, että katsoja joutuu vähän hikoilemaan ja tuntee nimenomaan sen luonnon voiman ja ankaruudenkin ihan kehollisena kokemuksena. Jotta tämän esityksen pystyi tänne rakentamaan, niin sehän tarkoitti sitä, että piti itse kävellä aika monta kertaa sitä reittiä päästä päähän talvella ja keväällä. Meillä oli aika paljon semmoisia rajoittavia tekijöitä, eli oli poikkeuslupapäätöksen tuomat rajoitteet, mutta myös maanomistajan toivomukset, jotka rajoitti sitä. Ja sitten ihan käytännön asiat, että miten se käytännössä on mahdollista se esitys tuonne rakentaa. Ja kaikki nämä eri rajoitteet mielessä, niin mä aika monta kertaa tuolla kuljin päästä päähän etsimässä, että miten se saadaan sinne asettua. Ja oman haasteensa toi tietysti sitten se, että toi on niin märkä, että jos olisi tullut tosi sateinen kesä, niin se liikkuminen olisi ollut haastavaa. Leveät jotkut kootut täällä ja sitten tullaan täältä, ottakaa helmasta ja huitasette jotenkin itsenne niin kuin näkyviin. Ja nyt oli se suhteessa puuhun. Eli nyt on niin jos äsken oli konkreettisesti se virtaava mahla tai puun. Onko meillä nyt se hame yhä tässä käsissä? Se voi tulla ja mennä. Tämä voisi olla niin kuin, että sitähän voisi jotenkin käyttää. Niin, niin kuin hartialinjan alapuolella heilutella sitä hametta nyt vielä vähän aikaa silleen, että ottaa niin kuin, että se puuhenki alkaa liikkua. Että olette vähän niin kuin usva tai puuhenki. Niin, puuhenki usva, joka alkaa niin kuin liikkua siinä puun ympärillä. Jyväskylän flamenco-yhdistyksen kanssa mä oon tehnyt yhteistyötä näissä paikkakohtaisissa esityksissä useamman kerran. Ja me on opittu se ton koreografi Leena Järvisen kanssa, että paikkakohtaisessa esityksessä se paikka sanelee tosi paljon. Eli vaikka se muotokieli, mitä käytetään, on flamenco, niin se on semmoista vähän niin kuin Anna-Marin flamencoa. Me vähän nauretaankin sitä, että sitä ei pysty koskaan tekemään semmoisella niin kuin flamenco-estetiikalla tai puhtaalla flamenco-asteikolla niin kuin miettii, että mikä olisi niin kuin hienoa flamencoa. Niin kuin nytkin tällä kertaa, niin toi paikka, missä flamenco-tanssijat tanssi, oli semmoinen, missä oli juuria ja epätasasta maastoa ja sitä flamencon muotokieltä piti soveltaa tosi paljon. Ja sitten siinä meillä on tämmöinen sekatekniikka, jossa mä niinku kerron sitä, mitä mä haluan ja tytöt tuottaa sitten sitä niinku liikekieltä ja sitä siitä sitten yhdessä muovataan ja testataan, että saadaan se niinku jotenkin se flamenco sovellettua siihen paikkaan. Et paikkakohtaisessa esityksessä paikka sanelee paljon siitä, mitä ja miten siellä voidaan tehdä. Ja voisi ajatella, että se koko esitys lähtee rakentumaan sieltä paikasta käsin. Mua viehätti ajatus siitä, että jollakin yksinkertaisella äänellä tehdään se jotenkin modernin maailman synty, että miten tehtaat ja koneet on tullut osaksi meidän elämää. Ja toi lautojen ääni oli tosi kirskahtava ja semmoinen kova. Mennään tuonne, että sä menet noiden katajien välistä tyyliin ja mä menen niin kuin täältä. Joelin ja Markuksen kanssa meillä oli pahin ryteikkö, missä harjoiteltiin ja myös kyllä huonoimmat kelit, että joku kerta satoi koko ajan vettä ihan kaatamalla ja niidenkin harjoitusten jälkeen Joel sanoi hymyillen, että kyllä tämä on kivaa.
Tässä kohtauksessa tämmöiset niin kuin tosi kokeneet ammattilaiset Joel ja Markus otti vastuuta siitä omasta kohtauksesta, mutta samalla me etittiin semmoista tosi paljasta ja semmoista autenttista näyttelijän työtä tuohon kuvaamaan sitä, että miten ihminen on ollut luonnon armoilla ja miten raskasta se elämä on joskus näillä niin kuin leveyspiireillä ollut. Ja toi kivi siinä harteilla niin kuvastaa jotenkin semmoista taakkaa, kärsimystä ja ehkä sukupolvien takaakin tulevaa semmoista, että selviääkö talven yli tai riittääkö ruoka ja tuleeko viljaa vai tuleeko nälkä. En mene pois ennen kuin saan haavoissas kallista levon ja innon altua. Minä olen uskossa. Ei niillä voisi olla joku pyykki, siis ikään kuin pesee jotain tai sitten vaan heittelee sieltä sitä. Tässä paikassa, tämän pienen lammen rannalla mulle tuli hyvin voimakkaasti mieleen se Lemminkäisen äiti maalaus ja Tuonelehto, Öinelehto, tämä laulu ja se tematiikka, joka liittyy kuolemaan ja kristinuskoa varhaisemmat ajatukset ylisestä ja alisesta, niin kuin hyvin monet kerrokset siitä, että mistä meidän luontosuhde koostuu ja millaisia sanoja me käytetään, kun me puhutaan suhteestamme luontoon. Ja mä ajattelen, että se, mitä me ajatellaan kuolemasta, niin se liittyy meidän luontosuhteeseen. Kettusen Antin kanssa me käytiin kokeilemassa, että mikä saksofoni sopisi tähän kohtaukseen parhaiten ja testattiin niitä vuorollaan, kuunneltiin, että mikä soisi parhaiten. Kun mä jossakin vaiheessa pelkäsin sitä, että tuleeko liian märkää, niin itse asiassa tässä kohtauksessa kävi niin, että toi lampi rupesi kuivumaan, mitä lähemmäs meidän esityspäivät tuli. Ja harjoituskerralta siinä oli vähemmän sitä vettä. Ja loppujen lopuksi meidän täytyi sitten ottaa vateihin puhasta semmoista niin kuin, ja kantaa se vesi sinne. Viimeisessä esityksessä vettä tuli taivaaltakin ja musta tuntui, että se ukkonen, joka jyrähti, oli niin kuin sellainen luonnon oma tervehdys meille, että se oli tosi vaikuttava hetki. Tämän polun voi nähdä myös metaforana elämästä tai kriisistä. Jossakin vaiheessa mä aloin siellä alussa ryhmille sanoa, että älkää murehtiko, tätä hankalin pätkä ei kestä kuin sen 300 metriä. Ja tajusin jälkeenpäin, että miten ihana elämässäkin olisi joskus tietää, että miten se kriisin synkin kohta, että milloin se loppuu. So anyway, we have options. Yeah. Onko teillä Vänselinellä jotkut kengät vai onko se avojaloin vai? Ja koronakesänä oli ihan mielettömän suuri asia se, että me saatiin Vangeline New Yorkista kuitenkin Suomeen. Jeesus, pyydän sinua kaikesta
verelläsi puhtaaksi, tee omat tuntoni. Sinut kohti on märkä. Ei se mitään, mä oon jo kääpalasta ihan märkä. Pentti Linkolan hahmo oli tosi haastava tulkita ja me Koskelan Tuomaksen kanssa mietittiin sitä niin kuin haettiin monta kertaa sitä tyylilajia ja mä ajattelen, että siinä semmoinen niin kuin masennuksen syvimmän alhon synkkä kielenkäyttö on se toinen reuna ja sitten toinen reuna on semmoinen hyvin herkkä ihmistä ja luontoa rakastava puoli ja nämä on niin kuin samassa ihmisessä. Voiko olla sen arvottomampaa, sen roistomaisempaa tointa kuin nikkaroida turhuutta maailman merille? Haaskataan nyt viimeiset luonnonvarat loistoristeilijöihin, jolla ihmiskunnan elähtäneimmät haaskat viskihuuruissaan kyntävät ympäri Karibian mertaa. Ihminen on evoluution erehdys! Haaskataan viimeiset luonnonvarat nyt loistoristeilijöihin, jolla ihmiskunnan elähtäneimmät haaskat viskihuuruissaan kyntävät ympäri Karibian mertaa. Ihminen on evoluution erehdys! Ihminen on evoluution erehdys! Ensimmäinen kysymys putoryhmällä. Olisitteko jaksanut 30 sekuntia vielä? Mä tiputin sen 2,5 minuutin. Oltais jaksettu. Okei, eli 3 minuuttia voi antaa. Kiitos. Joo. Kiva. Yksi ensimmäisiä mielikuvia tähän esitykseen liittyen oli kuva naisista kannattelemassa jääpaloja päänsä päällä tässä kivikossa. Ja siinä yhdistyy nykyään sulavat jäätiköt siihen, että 11 000 vuotta sitten jääkauden sulamisvedet ja sulavat jäät on synnyttänyt tämän paikan. Oma itse asiassa aika isokin haasteensa oli sitten nämä jääpalat, että missä ihmeessä me saadaan tuommoinen määrä niin kuin jääpaloja jäädytettyä. Ja onneksi bio- ja ympäristötieteiden laitoksella on tämmöinen kylmiö tai oikeastaan pakastin huone, jossa ne saatiin jäädytettyä. Se piti kuitenkin niin kuin useamman päivän olla, että ne meni kunnolla jäähän ja sitten sekin oli vielä aikamoinen show, että miten ne saatiin noissa kylmälaukuissa sieltä tuotua, kannettua tuonne paikan päälle. Onneksi siinä oli sitten kantoapua. Oh my god. Niin kuin ne oli tähänkin, niin ne oli suunniteltu noin savusaunat, joita ne molemmat sanat, että päivän viimeiseen esitykseen olisi lämmitetty se, mutta ei tämän koronan takia siinä. Tämä on tämä käsittämätön juttu, että silloin kun sulla on tämmöinen yhteistyökumppani, niin sä voit luottaa mitä kummallisimpiin asioihin, niin no kyllä. Saadaan jotenkin järjestyä. Sen verran täytyy sanoa, että meillä oli Jondere kyllä tuolla varalla. No kyllä, mutta tämä valta-asia on nyt vähän vaikea. Tämä on minulle hyvin vaikea. Ja koko Valkolan kyläyhdistystä mä haluan kiittää tosi lämpimästi. Sitten täällä on Jerry ja Salla, jotka toimi meidän järkkäreinä ja teki myös monta muuta hommaa. Kiitos teille, että olette ollut mukana. Otetaanko kaikille?